Moikka, mä oon Ronja ja mä valmistuin nyt keväällä 2021 tältä osalta matkailupalvelujen tuottajaksi ja mun opinnot kesti sen 3 vuotta. Parhaimpia muistoja, mitä mulla on opintojen ajalta, on kun ollaan saatu koko luokan kanssa tehdä erilaisia yhteistyötä yritysten kanssa. Kesäsuunnitelmiini kuuluu työt lasten ja nuorten parissa. Olen hakenut opiskelemaan yhteisöpedagogiksi. Tulevaisuudessa toivonkin voivani yhdistää osaolo oppimaani yhteisöpedagogin työssä. Osao. Kaikki on mahdollista.